No ainakin sellainen terveinen, että liian niin kuin strukturoidusti määritellyt suhteet, se, että niin kuin työnantaja tai yhteiskunta jotenkin määrittelisi valmiiksi sen, että kuinka meidän tulee olla siinä yhteistyösuhteessa, niin se ei kyllä mun kokemuksen mukaan toimi sosiaalityössä. Että kyllä se, meidän täytyy niin kuin antaa tilaa sille suhteen määrittelylle meistä toimijoista käsin. Se on varmaan yksi sellainen. Tarkoitan sillä sitä, että jos lainsäädäntö tai joku hyvä käytäntö määrittelee niin kuin sen, että sinun tulee tässä yhteistyösuhteessa toimia juuri näin, niin se ei avaa tilaa sille dialogiselle vuorovaikutukselle ja silloin se suhde ei toimi. Tai voi olla, että se ei toimi. Voi olla, että toimikin. Mutta.